นามาsaaks tästä kaikki nämä ukkelit vielä? Jos. Joo, kaikki. Kokonaan. 8. Oh, 6 ja. Ei si la, oh, 6 ja. Ei, siitä on. Samoin näin, että sitä on. Tämä ei kyllä tuo tuo. 320 kuntaa, ihan jo täysin. Ei, mutta juksi on 500. 320. 320. Nej. Hvor er ?321, mutta paljonkohan tämmöinen? 8. Tää on varmaan kallis. En minä uskolla. Tää on varmaan kallis. Se on varmaan tämä näin. Ei kokonaan. Niin. 12. Niin. Mistä tätä pääsee pois? Ei, siitä pääsee. Tuolta. Missä se yksi on? Tuolla noin.
Mihin sitten? Ei täällä oikein mulle on mitään. Voidaan mennä MPK. Mitä kato? Tuolla on joku vikurikoukko, mennä sinne. Onpas hieno tuossa, kato. Kato. Ei saa koskea. Jos koskee, niin ostaa. Yeah.